hyvä jatkamaan. Mene puoleen väliin raminalaitetta. Mene raminalaitteen ihan eteen halausetäisyydelle. Mene kyykkyynsä raminalaitteen eteen ja kutsu koiraa samalla iloisesti. Hyvä, kehu koiraa, hyvä. Ja ota koira ja tuu tänne. Valtavan upeet. Hienosti meni. Elikkä sit mun tehdään tässä ne samat ohitukset. Pitkällä hihnalla lähdet kulkemaan samaa reittiä ja tonne punaiselle tolpalle saakka. Ja sitten taas takaisin. Ja koira saa itse valita reitti. Joo. Ole hyvä. Pitkällä hihna. Ota kamma. Pitkällä hihnalla. Hyvä. No ja sit takas. Hyvä. Ja toinen kunniakierros vielä. Ole hyvä. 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 Hyvä, ja käänny vaan takaisin.